Naisten Inter siirtyy 1-0 johtoon. Maalin tekijä 11 Guy Napoju. Kelpaa kyllä katsoa uudestaan. Sieltä pitkä pallo. Naps, ensimmäinen kosketus sopivan pituisena eteenpäin suoraan kuljetukseen. Se oli, joku voisi sanoa, kansainvälistä tasoa. Vasemmalta puolelta Interin kulmapotku Nikkari antaa se etutolpalle. Siinä on paikka, siinä on tasoitus. Maalintekijänä Guy Napoju. Inter tulee tasoihin, 84 minuuttia pelattu. Ja Napoju tuulettelee nyt näyttäen merkkejä yleisöön, josta kuului huuttelua, kun Napoju tuli kentälle. 1-1. 85. peliminuutti, maalintekijänä Guy Napoju, vaihdosta sisään tullut ranskalais. I den 30:e minuten så tar bortalaget för ledningen med 1-0. Målskytt nummer 11, Guy Napoju. Tepsin keskikentällä. Veikkaus Liiga on hyvä sarja nuorille pelaajille. Kyllä niiden täytyy ottaa vastuuta ja kasvaa täällä. No, ehdottomasti. Kulmat tasan tämän jälkeen. Peli Interille 2-1. Sirpi. Ääritalo pitää tällä hetkellä Sirpi Laakse. Ne yrittää rakentaa myöskin sille. Se on kyllä mielenkiintoista poikapainia, jota siellä käydään tällä hetkellä. Ja sinne menee Guy Napoju suoraan ilmasta 3-1.
Loistava laaki. Nabuju aivan liekeissä. Niin, ja jos pääsee 16 sisältä, niin laukaisee suoraan kulmasta, niin kyllä silloin vartioinnillakin on merkitys. Niin sanoit jo kertaalleen, että vartioinnilla ei ole merkitystä, jos ei olla vähän iholla. Niin, kyllä pitää niin kyllä pitää olla niin lähellä, että kumpikaan pelaaja ei pääse puhtaasti siihen pelaan. Tää on, kato, loistava veto. Mutta ammuja tilanteesta onneksi tulee. Tämä on Diallon pelityyli, se on erittäin kovaa, se on väkevää puolustamista. Ja kun tällä tyylillä pelaat, niin virhe voi olla aika iso ja näkyvä. Nyt tulee Inter vahvasti. Pallo Eni Lehtosella, Kolemainen ehtii mukaan ja nyt on paikka Nabujulla ja siellä on maalintekijänä ranskalainen Guy Nabuju, joka pääsee herkulliselle paikalle. Suoraan vastapalloon pääsee Nabuju tekemään kauden 3. maalinsa. Ottelu on ehtinyt vanheta 20 minuuttia, Inter siirtyy johtoon. Siinä Lehtosen loistava nousu vasemmalta puolelta. TPS-puolustus haparoi tilanteessa. Ja pallo tulee maalille suoraan oikeastaan Nabujun juoksulinjalle. Tässä vielä